Ja Riikka Kuusela on 11-vuotias Lapinportilla Sodankylässä asuva tyttö. Oletko sä niin kuin lappalainen? No, minun isän suun puolelta olen. Aha, kiva. Kun me lähdemme täältä etelästä vaikkapa Sodankylään tai vaikkapa Muonion olostunturin upeille rinteille viettämään lomaa, niin miten sinä vietät vaikkapa hiihtolomasi? Mä laskettelen ja hiihän. Siellä et tuu etelään? No, joskus tulen. Kuinka monta kertaa oot käynyt Helsingissä? 2. Ja tämä on nyt niin kuin 3. kerta? Niin kuin tämä on toinen. Tämä on toinen kerta. Missä sä oot käynyt täällä nyt näinä päivinä? Korkeasaaressa. Joo. Kultamaan porotyttö on minulle vähän uusi kappale. Ketkä sen tekijät ovat? No, sen sävelsi Jouko Tekoniemi ja sanat on sanoittanut Irja-Kaisa Lakkala. He ovat varmaan tehneet paljon muutakin tämmöisiä Lapin lauluja. Joo. Olepa hyvä. Riikka Kuusela.